Suommies. Onko tämä sitten tähtiin kirjoitettu? Weinbergs, Tolvanen, Riihimäki, laidasta Poikela, jonka torjuu Fred Daly ja Team Lakkapää on miesten lentopallon liigacupin mestari vuosimallia 2010. Hienon ottelun päätteeksi juhlivat rovaniemeläiset, voidaan sanoa jo vihdoinkin ja voidaan sanoa myöskin ansaitusti liigacupin mestaruutta. Joo, ja hienon eleen osoittaa muu joukkue ja pistää Norman Weinbergsin sinne kasan keskelle siinä tuossa hyppimisringissä ja osoittaa siinä, että nyt se on Nortsa, nyt se on sulla tämäkin voitettu. Niin, tuossa ottelun aikana myöskin yksi Norman Weinbergsin useamman vuoden joukkueen kaverista viestitteli, että tästä Weinberg nappaa mestaruuden ja lähtee Pilkille ja lopettaa pelihommat, mutta tuskin nyt ihan tähän peliin kuitenkaan lopettaa pelihommia, mutta saattaa Pilkille lähteä voiton kunniaksi kuitenkin. Varmasti lähtee voiton kunniaksi Pilkille, mutta tarvitsee tietysti kotimatkat hoitaa ja perusjuhlallisuudet ensiksi. Aivan varmasti näin. Juhlallisuuksiin siirrytään myöskin Urho TV.